Kohta ihminen viikko. Hyvää huomenta. Täällä menossa mukana kohureportterinne Kannu Harpo. Tänä maanantaisena aamuna julistamme alkavaksi Kohtaa ihminen viikko. Ihmiset kulkevat täällä ristin rastiin kohtaamatta aidosti toisiaan. Minäpä näytän teille hieman esimerkkiä, kuinka se tehdään. Oho, käimet. Näin se tapahtuu. Tämän päivän haaste on siis halaa yhtä, toista tai 11 ihmistä. Jos sulla on pokkaa, kaverisi kohtaa silmästä silmään ja kohta ihminen viikko.